Niin pienet höpönassut, kuten näet. On hymy herkässä, kun päästään roudaan. Minä pidän pienistä kissoista. Niitä on mukava silitellä. Minä muuten yhtään sellaista pätkää, missä Samuli roudaa. Annahan se kamera tänne. Voi panna hinne mun juoneni paljon. Oletko ikinä nähnyt, kun sulla pienellä kissalla on suu tänne? Ehkä se on parempi muuten, et sä roudakaan. Älä nyt mene sot. Tuosta ei ole epämääräinen. No niin, haukka on laskeutunut. Täällä sitä ollaan tien päällä, matkalla Saloon. Landen mobiilissa. Takaloosterissa basismi. Ai. No niin, täällä olemme taas kerran väli etäpillo. Siellä Marko. Tässä on hänen Samu, käsilaukkunsa. Samulin pipo. Ja tulee Jani. Ja tässä on hevimiehen eväät, leipä, sufe sekä kaikkien supersankareiden polttoaine, epämääräinen sininen ty... No niin. Pikku leikki. Ekaksi kuumaa juomaa suuhun, jonka seuraksi täysin jääkylmää tököttiä. No niin, minäkin testaan tätä. Kunnolla höyryävää. Ui, mikä tunneli. Sä unohdit. No niin. Jälkikäteis, no niin. Ja siellä se häämöttää. Valoa tunnelin päässä. Kyllä. Mutta mitä sitten tapahtuu? Tulee toinen tunneli! No niin, saavuimme tänne Salon keikkamistaan. Paikka tyhjänä toistaiseksi. Ai että. Tässä on sitä takahuone, kuuluisaa takahuone-elämää. Nimmari kyllä valmiina. Kyllä. Tässä tehdään biisilistaa. Ja sen oma biisilistani paita. Niin no, on siinä jo kolme biisiä, että tota, pistikö pari lisää. Sä oot nyt ollut liian innoissaan, onko se tyhmää se eka biisi? No niin, seuraa muotishow. Ai että, tommosen mä haluun. Wow, jumat. Tämmöstä ennen keikkaa. Joku se on 100 kiloinen.
joku pupukai puhuu koko ajan. Niin. Viime episodissa esitimme pari... visaista kysymyksiä. Niin. Lienee aika paljastaa vastaukset. Pöytärummutuspelin nimi oli Scorpion peli. Näyttäkääs pojat vielä demonstraatio. Miten se nyt menikään? Tähän näin. Olis mukaan? Joo, mukaan. Oli valmiina lähtee. Otetaan vielä toinen. Ja pelin nimi on siis Scorpion. Helpot säännöt. Kolviin tai pöytään, mihin sopii. Ja sitten loppuiskuta. Tai maha. Ihan mitä? Ei tekee sille maha kaikki. Joo, okei. Okay. Ja nyt korjaa. Ai saa. Ei vielä, tää on hyvä peli. Otetaan paljon vielä. Käänny selälleen välillä. Au. Tästä hieman hurjempi versio on se, että tehdään sama. No niin, Markus ottaa kauneushoidot ennen keikka. Fnättinen poju. Kiinalaista kauneushoitoa, sieltä on semmonen mandariini. Aivan. Kantoneita ei löydetty tähän hätään. Hih. Nyt Markus ei laittautu koreaksi, vaan Markus laittautuu Kiinaksi. Aivan, juuri näin. Siellä se Hani Landén pakkailee keskellä kolmannen jalan puolivälissä. Jalka elikäs legi. Näin on när. Siinä Marko. Bändin komistus. Ja siellä Jaakko. No niin. Tässä näette roudausekspertimme Samulin, ja tulkaapas matkaan katsomaan hänen työnsä tuloksia. Niin kuin tiedätte, henkilöautolla kun ollaan liikkeellä, ja ylipäätänsä kun ollaan liikkeellä, niin kannattaa tuoda suurimmat kaamat tietysti ensimmäisenä autoon, ja jättää ne luukun etuosaan niin, että siitä ei saa editse lainkaan tavaraa enää. No niin. Tässä sitä jälleen ollaan matkalla kohti tuntematonta, eli Äänekoskia, Suolahti. Viimeinen keikka. Viimeinen, rundin viimeinen keikka. Legi eli jalka. Kyllä. Kello on, mitäs kello on? Noin 8. Kello on noin 8 aamulla ja näistä taas mennään. Onko sulla jotain? No niin, ja kei. Välietappi. Niin kuin näkyy, niin täällä on jotain hassua valkoista ainetta maata ynnä. Joulu tulee. Pusikosta. Opetettavat kumartukaa Herran edessä. Että heki meidän kanssa edeskaan. Ja tunnelmahan oli harras tänä itsenäisyyspäivän keikkaa edeltävinä tunteina. Voi Ben Pannahina. Penna. No niin, pikkuhepenassut siellä kotosalla. Nyt saavuimme Suolahti-saliin täällä Äänekoskella. Täällähän on homma isollaan, sanoisinko. Vau. Wow. No niin, Jaakolla on meille jotain näytettävää. Vau. Wow. Aika velho, enkä sanoisi.
Ei, mä oon ihan sanaton. Hän mykistyy omasta soitostaankin. No niin, sitten perinteinen takahuonekierros. Seuratkaa minua, lapsukaiset. Täällä on ovi. Perinteinen sokkela. Ja kyllä nyt on fiiniä, missä laittaa tuo koreaksi tai kiinaksi. Tuo on fiinia, mitä on oikein karkkia. On karamellia, nekkuja ja limunaatia. Varokaa, ettei sun suhtuun sokerita vain, niin heikkaa. Aleksi on niin huolissaan meistä. Sokeri huolat vasta keikan jälkeen. Se olisi kamala. Pitää syödä lämpiruoka ensin. Se olisi kamalaa, jos näin pääsisi käymään. No niin. No niin, pojat löysivät itselleen sopivan näköisen viitan, jonka he sitovat selkäänsä. Se on ihku. Markollakin on omansa, sopii niin kivasti Markon imagiin. Joo. Kyllä. Joo. No niin, 15 minuuttia ennen kiikkaa. Kurkataanpa salaa saliin, onko siellä vielä ketään? Tämä. Kas näin, jos kaunis kitaristimme Jaakko näyttäisi, mikä se on sun bravuuri? Sulla on tää sivuheilu tossa, näin. Tässä saattaa pitemmän päälle tulla vähän tähtipeksi. Astetta on hieman haastavan. Joo. Ja Aleksia haavitsi hyvin tän stereotyyppisen pikohevauksen. Pikohevauksen, se menee näin. Huomatkaa käsien asento. Ne on ihan kuin ne soittais kitaraa. Se on tärkeä osa. Ja sitten mä voin näyttää teille myöskin Slayer-yhtiöstä tutun kaverin kerrykin. Tää on kaikille niillä, joille tukkaa. Niin voitte kuvitella itselleen henkiset hiukset. Ne ovat minullakin vaatavat. Ja tää on Kerry Kingin tunnetukset tekemä. Jälkeen niin jaamme tuhansia nimmareita. Tässä tälle demonstraatio. Onpas hankala piirtää tämän linssin läpi. No niin, keikka soitettiin, oli jännää. Nyt on vielä jännempi kotimatka, kun näkymä on tällä. Jos minä en tältä matkalta selviä, niin voitte laittaa tuhkat vaikka tuommoiseen kaktuspurkkiin kasvamaan, kun minä se piikikämmiä sulle. Miesi tähden, laulan laulun kauneimman, sinun silmiesi tähden. Voi pojat, kun on mukavaa. Taivaan tähdet tahoillaan, kun silmäs näen. Ai että! Oli näkymätä. Ui. Tää on seuraava maisema.